Siis 7. kertaa Lahden maisemissa maailmanmestaruuskisat. Ja ensimmäinen kisatapahtuma oikeastaan vielä kuitenkin kisojen aattopäivästä voidaan hyvin puhua. Ja jollain lailla vähän tuollaista aattotunnelmaa on vielä ollut havaittavissa ihan kaikkiin kysymyksiimme. Ei meidän eikä muidenkaan ole pystytty ihan suoralta kädeltä vastaamaan, mutta eiköhän tässä organisaatiokin pääse parempaan vauhtiin, kun kisat etenevät. Ei mitään suuria murheita kuitenkaan ole ollut. Nyt siellä on sitten jo lähettäjä sitä mieltä, että ei kun matkaan, ja nyt meinaa mennä venezuelalainen sitten jo saman tien nurin, kun lähtee matkaan. Ja tälle kaverille 10 lenkki tulee olemaan kyllä aikamoinen koettelemus. Myöhästyy jo lähdössä, mutta se nyt ei sitten varmasti tuohon lopputulokseen ihan hirmuisesti tule vaikuttamaan. Se oli kyllä aika epävarman näköistä menoa Solanolta. Todellakin noi taitaa vähän liisterit myös tökkiä tuossa hänen eihän tästä tule nyt yhtään mitään. Eikä oikein taida tietää Solano siitä, että mistä välistä pitää puikkelehtiä näitä kartioitakaan, mutta ehkä siinä nyt sitten kaverin perässä pääsee ja osaa ulos stadion alueelta. Nyt ei vaan kerta kaikkiaan Solanolle tämä homma kyllä onnistu. Seuraamme nyt selostamon ikkunasta ja minuutti on kulunut hänen startistaan, eikä kaveri ole päässyt vielä edes tuohon ensimmäiseen ylämäkeen. Nyt poimitaan hänet sieltä kuviin ja tuota tahtia ollaan vielä puolen yön aikaa, Marjut, valitettavasti täällä stadionilla. Vähän on vaikeuksia, on nyt 3-4 kertaa tässä muutaman 100 metrin pätkällä kaatunut, mutta sinnikkäästi mies sinne suuntaan. Oi. Siinä on nyt sitten Kirgistanin Nikolai Matjevillakin vaikeuksia. Siellä vähän huolletaan nyt venezuelalaista, että miten nämä laitetaan sauvat käteen. Ja en nyt sitten tiedä. Totta kai kansainvälisellä hiihtoliitolla on se kaunis ajatus, että näin viedään hiihtoa eteenpäin ja levitetään tämän komean, mukavan, hienon lajin saloja vähän laajemmallekin kuin pelkästään pohjoiseen Eurooppaan, mutta onko tämä nyt sitten se ihan oikea areena esiintyä esimerkiksi Adrian Solanon, niin siitä voidaan käydä keskustelua. Ei kerta kaikkea tästä tule nyt kyllä yhtään mitään. Onko mies ensimmäistä kertaa suksi? Niin, kyllä ihan näin voisi ajatella, että voisi olla. Siinä tietysti sitten heti menetetään näitä ominaisuuksia ja tämän näköistä on sitten MM-kisojen karsinnassa meno tuolla maastossa. Saamme tuolta maastosta siis 1,5 kilometristä, 3,5 ja 6,1 kilometristä väliaikoja. Kakkosena sitten näiden veljesten välissä, kun tämän kaverin tuskainen iltapäivä jatkuu. Adrian Solano. Jopahan on hiipinyt ajatus mieleen, että miksi hän tuli lähdettyä tähän hommaan mukaan. Christian Bocancea, Moldova. Nuori mies, vasta 19 vuotta tänä vuonna täyttää. Ja jo 2 vuotta sitten tuolla Falunissa on mukana ollut. Ups. Tämähän nyt on sitten ehdottomasti varmasti niin sanottua YouTube-kamaa. Tulee aika monta klikkausta näiden kuvien myötä. Ne meni sauva poikki. Voi harmin paikka. Nyt taitaa... Vai mitä nyt tekee? Lyhentää siitä, ottaa sieltä alhaalta kiinni. Anteeksi, ei tietenkään kenenkään yritykselle saisi nauraa, mutta kyllähän tuossa nyt Marjut vähän huumoriakin on pelissä mukana. Kyllä, juuri näin.
niin kuin sanottu, sanattomaksi vetää, ja kyllähän tässä nyt on kaiken näköistä. Siinä Trinidad ja Tobago Mark Rajat myöhästyy lähdöstä 2,5 minuuttia ja lähti siinä samanaikaisesti matkaan kuin numerolla 30 Yasin Shemshaki. Adam Buki, Unkari. Yleensä täytyy sanoa, että näissä lähetyksissä aika hyvin pokka pitää niin kuin eräässä TV-sarjassa, mutta nyt kun seuraa tuon meidän venezuelalaisvieraan seikkailuja, niin ei oikein kyllä naurun pyrskähdyksiltä mitenkään voi välttyä, vaikka kuinka yrittäisi. Ja tämä ei ole millään lailla pahan suopaa, älkää hyvät ystävät käsittäkö sitä niin, mutta niin kuin nyt varmasti kaikki ymmärtävät, niin ovathan nämä aika koomisia kuvia. Ja kun tässä vilkuilee viereisiin selostamoihin, niin kyllä täällä kaikilla tällä hetkellä on vähän naurussa pitelemistä. Toiset onnistuvat siinä paremmin kuin toiset. Mitä hän miettii esimerkiksi saksalaiskollegasi Jochen Behle tällä hetkellä asiasta siellä? Kokemusta jonkun verran myös hänellä. Joo. Kyllä, mutta ei ole tainnut koskaan tuollaiseen temppuun, jos sauva on mennyt poikki, turvautua, että ottaisi sieltä alempaa kiinni. No ehkä se sauva sieltä löytyy. Toivottavasti. Nyt on ainakin sen verran kuvamateriaalia jo, että varmasti joku hyvin tuon homman ehtii sitten vielä hoitamaan ja kaverille uuden sauvan toimittamaan, mutta niin kuin nähtiin, se on syytä sitten toimittaa ihan loppuun saakka niin, että laitetaan sinne käteen, koska siinäkin oli vähän alussa vaikeuksia. Shemshaki Iranista on lähdössä seuraavaksi liikkeelle. Uskoisin, että hänen kotimaansa sieltä vuoristoalueelta löytyy muuten lunta, mutta hankaluuksia on. Nyt ollaan sitten huoltopaikassa. Kyllä. Onko se nyt edes suurin piirtein se taitaa olla aika lähelle saman mittainen. Ja vähän apuvoimia siinä tarvittiin, että saadaan sauva käteen. Strolia Liettuasta tulee 1,5 kilometriä. Hyvän näköisesti Strolia tulee ja tekee siinä kärkiajan. Sekunnilla alittaa belgialaisen tekemän väliajan. Tämä mies on kyllä muutaman kerran käynyt lenkillä ja osaa kuitenkin tietää, miten perinteistä tyyliä hiihdetään. Nyt siellä yritetään sitten sovitella ilmeisesti vasemman käden sauvaa oikeaan käteen ja se ei tänä päivänä ole ihan helppo tehtävä. Se pitää olla tietenkin vasen käden sauva, kun on ei ole semmoiset vanhan ajan lenkit enää, mitä ennen vanhaa oli, niin täytyy olla se oikea sauva. Oikea käteen vasen sauva vasen. Niin, Rottinkin sauvoissa se oli aika helppo, kun vaan pujotti siitä nahkaremmistä läpi, niin se oli aina. Se oli siinä. Se oli vielä aina oikealle koollekin säädettynä, kun oli vain yksi mahdollinen koko. Paljon on siitä päivästä hiihtäminen muuttunut ja niin kuin tässä nyt on nähty, niin tosi isoja eroja on näissä karsinnoissa jo. Ja nyt pääsee sitten Venezuelan mies myös liikkeelle uudemman kerran, Adrian Solano. Erikoisempaa. Ja nyt palataan sitten taas tämän kaverin pariin, joka on nyt hiihtämässä itseään kyllä jonkin asteiseksi sankariksi. 20 vuotta on tällä brittimiehellä ikää. Hän oli tuolla maailmanmestaruushiihdoissa USA:ssa nuorten MM-kisoissa alle 23-vuotiaissa ja sijoitukset oli 41. sprintissä ja vapaalla 15. 48. Sitten Paparkov oli siinä kuvissa ja täältä löytyy sitten tämä
mies, jolle nyt ainakin sitten vanhojen suomalaisten perinteiden mukaisesti voisi sen sisupuukona ojentaa. Ja nyt on Solano saatu 3,5 kilometriin, 37,5 minuuttia on hänen aikansa. Eli kyllä se sinne edelleen tuo tasainen vauhti sinne reiluun tai noin 1,5 tuntiin viittaa. Niin. On kyllä ihan mielenkiintoista nähdä, että onko miehellä enää energiaa lähteä toiselle kierrokselle, kun tänne stadion alueelle sitten laskettelee. Niin, itse asiassa tuo on muuten nyt jo yli 1,5 tunnin vauhtia. No, ehkä tuo vauhtia-sana oli nyt tuohon kohtaan vähän voimakas sana. Kyllä, mutta eteenpäin hiihtäjän mieli. Ja nyt nähdään sitten vähän näytettä tuolta alamäkiosuuksilta ja täällä sattuu istumalihaksi täälläkin saakka. 7 sekuntia Hulgorin edellä, nyt 8,4, eli tuon pätkän ihan lähes tasatahtia miehet ovat hiihtäneet. Ja täällä sitten ongelmat kulminoituvat. Tämä on tiukka paikka, se on ihan selkeä homma. Onko lähtenyt nyt jo suksikin pois jalasta? Ei vaan, siinä oli haettu tuolta pitoa niin sanotusti latuuran ulkopuolelta. 1:01.7. On kyllä osannut tämän vauhdinjoon todella hyvin. No niin, 5 kilometriä riitti Solanolle. 38 minuuttia Klagnetin takana ja nyt ei kaveri ymmärrä, että vielä pitäisi toinen kierros heittää. Eiköhän tämä riitä. Todennäköisesti meille kaikille, ennen kaikkea Solanolle. Vaasan suuren ylittää näin maalilinjan 2:21.2. Ja nyt sitten venezuelalainen ylpeänä 5 kilometrin hiihtosuorituksestaan, eli puolet reissusta tuli kuitenkin heitettyä. Ja nyt on kaikki kilpailijat sitten maalissa. Tätä kaveria olisimme odotelleet vielä 0,5 tuntia, mutta varmaan ihan tuollainen yhteispäätös oli, että tämä 5 kilometriä kyllä riittää hyvin. Se on ihan sopiva varmaan myös miehelle itselleen. Näin on. Hyvä. Varsinaiset kisat alkavat siis huomenna, mutta eksoottiset maat pääsivät kilpailun makuun jo tänään MM-kisojen karsintahiihdoilla. 10 parasta miestä ja naista sai osallistumisoikeuden varsinaisiin kisoihin, mutta päivän ilmiö oli Venezuelan Adriano Solano. Solano saatiin suomalaisavustuksella paikan päälle vasta viime yönä ja aivan loppuun asti eivät voimat riittäneet, kuten ehkä kuvastakin näette. Solano keskeytti 6 kilometrin jälkeen, mutta oli maalissa yhtä hymyä. Me siento muy emocionado y pues aunque no llegué de primero, llegué a la meta que era la misión. Y bueno, aquí a lo que viene el futuro, lograr mucho más y aprender. Y bueno, nada, aquí voy, de aquí a las Olimpiadas.